tämä saksalainen tekniikko aloitti tavallaan sen niinku kamojen kehittelyn. Että tämä on ehkä viides inkarnaatio tästä järjestelmästä. Ensimmäinen oli sellainen niinku aika pedaalivoittoinen. Sitten tuli mukaan noin midivaihtajat. Oli semmoinen Sten Skrydstrupin järjestelmä tuolta Tanskasta. Et siinä ohjattiin midillä sitten pedaaleita ja pedaalit siirrettiin räkkiin ja efektilaudassa ei oikeastaan ollut kuin vahi ja se midivaihtaja. Sitten mä tulin mukaan, niin mä tein sitten sellaisen kahden vahvistimen järjestelmän, jonka Dunlop kuvasi San Franciscossa. Se löytyy itse asiassa netistäkin. Ja siinä niinku tavallaan näkyy se systeemi, että se oli vähän erilainen idea, mutta siinkin oli se midi mukana. Lionheartit oli mukana silloin. Siinä haluttiin sellaista keskialueen nakotusta, vähän niin kuin Foo Fightersin tyyliin. Eli ennen niin kuin, tämä vahvistin oli niin kuin ykkösvahvistin ja sitten meillä oli mukana toinen leinin vahvistin. Silloin haluttiin semmoista keskialueen nakutusta, semmoista aika vähän geinistä sinne sekaan, jotka soi isoissa soinnuissa tosi hyvin ja tosi puhtaasti. Ja sitä ohjattiin myös silloin midillä. Ne oli mukana osin samoja pedaaleita, osin eri pedaaleita. Mutta sitten sit midistä haluttiin loppujen lopuksi eroa ja ne niin kuin kamatta oli paisunut semmoiseksi järjettömiksi. Siis ne diagrammit niistä kamoista, niin ne on niinku pari A4. Ja mä osasin ne kun omat taskuni silloin, mutta sitten tavallaan me tehtiin sellainen, tässä näkyy vielä, tässä on ollut semmoinen Voodoo Labin amp-switcheri, josta lähti 4 vahvistinta. Tässä on yksi gate ollut ennen, niin silloin ne kamat oli alun perin räkissä, mutta sitten ne haluttiin lentokeikkojen takia siirtää boardiin ja nyt ollaan sitten tässä pisteessä. Se on tavallaan, mä oon Esa Holopaisellekin ollut alan rakentamassa kamoja monta vuotta ja vaikka mä en enää kiertänyt niiden teknikkona, niin aika paljon niin on hänen kanssaan edelleen yhteydessä. Ja se niin soittajan niin elämä ja ajatus siitä omasta soundistaan, niin se muuttuu iän myötä. Eli nyt on sitten tämmönen päin niin Amoral, jos on tosi makea tyyppi, hyvä kitaristi, tämmönen Ben Varon, niin sille me tehtiin taas nyt semmoisen kahden vahvistimen ohjaus, jossa on sitten midit ja kaikki. Et se on nyt niin kuin sama kuin mitä Esa Holopainen oli joskus 5 vuotta sitten. Ihmiset muuttuu ajan myötä ja sitten tulee tarve muuttaa sitä järjestelmää. Fuzz on nyt siis seuraavana aiheena. Fuzzista tuli jossain kohtaa Himille sellainen pakkomielle. Et sit Fuzzia piti olla ja Fuzzia piti saada paljon ja se oli niinku aikaa kun Fuzz Factory tuli. Ja niillä on semmosia ensimmäisiä käsin tehtyjä Fuzz Factoryita. Ja niillä oli silloin mukana tällainen Fultonen Octa Fuzz. Tällainen sininen boksi. Ja aika paljon soitettiin kahta Fuzzia yhtä aikaa. Ja siinä välissä on kokeiltu vaikka mitä Fuzzeja. Mäkin itse on niinku aika kova stoner rock dikkari. Stoner rock on siis tämmönen musiikkigenre, joka pohjautuu Black Sabbathin perintöön. Ehkä tuossa 90-luvulla tuli, oli suosittu ja siellä se Fuzzin käyttö oli hyvinkin suora viivasta. Et siellä Fuzzi laitettiin tosi rankka soundi ja sitten soitettiin kitaralla femmoja ja, eli vitossointuja. Ja se oli hyvin erilainen Fuzz kuin se mitä 60-luvulla käsitettiin Fuzzina. Mutta sitten kun mä laitoin teille noita kysymyksiä, niin se kävi selväksi, että tosi monella on niinku epäselvää Fuzzin käytön kanssa ja ehkä itsellekin epäselvää, mikä Fuzz on. Niin siksi on ehkä hyvä jutella siitä. Tämä Tears on Tape-levy, niin sen sessioissa meillä oli varmaan 20 eri Fuzzia. Treenikämpällä eka testattiin järjetön määrä Fuzzia ihan AB-testillä ja sitten sieltä valikoitu Farao Fuzzi. Tää on sellainen limited editio väriltään. Hiilellä on ollut tapana kierrättää signaalia siis monen Fuzzin läpi rikkinäisten kartioiden ja käyttää kombojen eri kanavia, linkittää niitä komboja yhteen, mikittää joku kombo jollain, ajaa se toisen styrkkarin kautta ja mikittää se, että se niinku mitä siellä tapahtuu, niin sille ei ole keikkaan kanssa sillä lailla mitään tekemistä. Mä oon monessa studiosessiossa ollut mukana ja se on tosi inspaavaa. Mutta keikkailu on eri asia kuin studio. Nevertheless, niin sieltä valikoitu toi. Tää valikoitu mun mielestä edellisen levyn jenkkisessioista. Tää on niinku EHX on tämmönen Octafutsi. Toi vähän niinku tuli sen Fultonen Octaverin tilalle. Mut sit siellä on myös boosteri. Miksi tää boosteri? Siksi että se on saatu ilmatteeksi se on siinä nyt vaan. Eli niin tuli Dunlopin kanssa diili. Me saatiin Dunlopilta ilmaisia speduja ja kieliä ja kaikkea. Ja mä oon itse tavannut kans niitä Dunlopin tyyppejä ja toi on Bradshawn suunnittelema ihan ok boosteri. Mut sen niinku valinnassa ei oikeastaan mitään muuta
ihmeellistä kuin se, että mä fanitin silloin itse Bradshawta ja sitten mä saatiin se boosteri ja me käytettiin sitä. Mä näytän nyt nopeasti nää ja sen jälkeen mä näytän vähän niinku laajemmin mitä futseja mä teille suosittelisin ja miten te itse koette futsin. Eli tällaisen päälle me aletaan näitä futseja kasaamaan. Tuossa haikeen kanava kuitenkin päällä on vissi. Joo, siellä on toi haikeen kanava ja futsejahan perinteisesti, jos ei futsfaceen lasketa mukaan, niin aina suositellaan käytettävän cleanin kanavan kanssa. Eli se, että näillä on säröitä jo valmiiksi, on niin kuin ensimmäinen jo tavallaan sellainen, mitä me ehkä normaalisti ei tehtäis. Mut kohta mä tiputan tuota säröä ja mä käyn nää futsit läpi. Tässä on niinku futspedaalien historia neljässä pedaalissa. Tähän tää futsi. Eli nämä kaksi on aina yhtä aikaa päällä. Ja sitten laitan tuon gatein, niin se ei suhise siinä. Soloihin lisätään tää. Tää yksin kuulostaa täältä. Kolme vahvistinta, jotka oli reititetty sillä lailla, että tää multiplexeri oli aina päällä koko ajan. Eli se tuli koko ajan yhdestä vahvistimesta. Toi Farah-futsi ja boosteri oli toisessa vahvistimessa ja kolmas oli se Beatin 515 on niin kuin nytkin. Ongelma oli siinä se, että kun me soitetaan tämmöstä oktaavifutsia, niin se ei kuulosta kauhean hyvältä. Hajottaa sitä soundia. Sen seurauksena niin Linde oli niinku pistänyt tätä pienemmälle tätä oktaavia. Ihan sen takia, että se oli saanut ne soinnut niinku kuulumaan. Ja se oli miedottanut tätä soundia, koska se oli just tää. Se on mieto. Siinä oltiin tehty semmonen kompromissi, että ne soinnut kuulostas paremmilta, ja mä niinku hiffasin sen silloin just sen ekan keikan jälkeen, jonka jälkeen meillä oli PA-treenit, ja mä otin sen heti puheeksi, että hetkinen, nyt me tavallaan niinku missataan se koko magee juttu siinä niinku mun mielestä sen kitarasoundissa, eli se oktaaverin käyttö sooloissa. Ja sitten mä sanoin, että mä haluan, että nostetaan sitä, mä sanoin, että se on makeempi, että siellä on enemmän sitä oktaaveria, eli nyt. No niin, saanko poljutuneesta samanlaisen? Anteeksi, mistä? Ei pokista, anteeksi. Poki on digitaalinen, että se, jos sitä gainaa, eli säröttää, niin joo. Mutta se on vähän piipittävämpi. Josh Homme ehkä hyvä esimerkki sen käytöstä, että miten, mitä Pogilla saa aikaa, Queens of the Stone Age. Mutta kyllä tämä on vähän erilainen, nämä analogiset oktaverit on vähän erilaisia. Tässä on siis mukana itsessäänkin tällainen pieni futspiiri. Niin kuin itse asiassa noissa tietyllä tavallaan tosi yläoktaavilla tehdyissä jo Roger Mayerista lähtien. Fultone, se mitä mä puhuin aikaisemmin, Octafuts on kopio Tycho Brahen Octafutsista, joka on taas puolestaan kopio Roger Mayerin siitä alkuperäisestä Octafutsista 60-luvulta. Silloin sitten ei puhuttu Octafutsina, vaan se oli vaan oktaaveri, mutta se jotenkin klippaa sitä signaalia omalla laillaan. Niin joka tapauksessa niin siitä syntyi oikeastaan idea vaihtaa tämä kahteen. Tapahtui sillä lailla, kun se soitti, se oli tosi magee soundi varmaan, kun soitti jotain. Mut sit kun tullaan sen biisin kertsiin, niin sit tavallaan kun se soi siellä se. Niin
sitten tota, miksaaja taas ei sitten pystynyt käyttämään sitä soundia, sitä octaver-soundia. Jolloin se on mun mielestä ihan niin kuin tosi huono kompromissi, että sit miksaaja pisti sitä alas, sit se ei kuitenkaan soolo olisi ollut mitenkään. Siis sit mä olin sillä lailla, että hei, nostetaan se octaveri ja pistetään se sillä lailla, että mä siirsin se oli tuolla ylhäällä. Ikään kuin, että se olisi ollut koko ajan päällä, mutta siirretään se tähän alas. Eli sit se poljet sen päälle aina kun on soolo. Eli lähtökohtaisesti se soundi on muuta päin. Ja toi on sit se komppisoundi. Tää perusfuzz-soundi on siis tällainen. Mielestäni käyttökelpoinen ja miksaan mielestä varsinkaan. Siksi me tehtiin niin, että me korotettiin sitä oktaavia, että me saataisiin sinne sooloihin enemmän potkua. Mikä oli mun mielestä tosi hyvä päätös. Plus se jotenkin niin kuin sai Lindestä enemmän artistina irti sillä lailla, että se pääsi enemmän niin kuin pelaamaan niiden pedaalien kanssa. Ja se vähän vaikeutti sitä sen touhuun, mikä teki sille ihan hyvää. Nyt me siirrytään tähän fuzz. Vertailuhommeliin. Eli mulla on nyt tässä 4 futsia. Jos futsi koetaan vaikeaksi, niin tiedetäänkö ylipäätänsä mitä haetaan? Ja tietääks kaikki mikä on niinku overdriven, distortion ja futsin ero? Futs tuli ensimmäisenä markkinoille, siis 60-luvulla oli niinku tavallaan tämmönen futsboksi. Boosteri tuli mun mielestä vähän sen jälkeen ja saataisiin enemmän sustainia, eikä niinkään lisää äänen kovuutta. Overdrive on oikeastaan vaan niin kuin vahvistimen yliohjausta, että overdrive ei oo rankka soundi. Me kehitettiin joskus semmonen Spotify-soittolista, jossa tota, me etittiin tosi pitkään eri soundivinkkejä. Jos te ette ole kuunnellut sitä, niin se on erittäin niin kuin kannattava. Kannattaa tutustua siihen, eli siellä on semmosia overdrive-soundeja. Overdrive on niin kuin kevyimmillään ihan niin kuin... Me ollaan vähän niin kuin puhtaan puolella. Tossa se ehkä overdrive. Mun mielestä. Se ei ole sen rankempi. Distortion tuli käyttöön terminä 80-luvulla ja silloin oli tavallaan heavy metal hard rock bandit, jolloin sitten alettiin etuasteesta. Mesa Randall Smith keksi, miten niin kuin saadaan linkkiin Fenderin etuasteita ja tavallaan gain stageja. Alettiin puhua gain stageista. Eli saatiin niinku useampi geini-aste, jolla sitä säröä saatiin tehtyä. Sieltä saatiin niinku... Jos mä oikein niinku etsin niinku... Tässä on aika hyvä niinku distortio. Se on harvinaisesti selkeästi distortio. Eikö se? Futs! Sen sijaan. Mulla on ihan samat lähtösoundit kuin aluksi, silloin kun me oltiin tossa. Futsin idea oikeastaan rikkoo se signaali ihan niinku kanttiaaloiksi ja tehdä siitä. Oikeastaan futsi, joku oli kysynytkin jo, että voiko käyttää monen kielen soinnuissa. Mun mielestä Henriksen ekalevy kertoo hyvin, että ei voi. Niin kuulostaako se mun mielestä Purple Haze hyvältä? Ei. Että siinä jaetaan futsia 7-9 soinnun kanssa. Tällainen hirveä tunkkainen massa, mikä sieltä tulee, niin ei ollut mun käsitys hyvästä kitarasoundista, kun mä olin nuori. Sitten minä vanhempana on tietysti korjannut käsityksiä. Mut niin kuin... Oikeastaan noin erot tällä pähkinäkuoressa. Eli sit, jos te ajattelette overdrivea, sitä voidaan ajatella jonain Stevie Ray Vaughanina. Säröä voidaan ajatella J.K. Leena tai jonain 80-luvun. Ja futsia voidaan sit ajatella 50 vuoden syklillä. Se voi olla mitä vaan. 60-luvun pehmeimmistä futsoundeista nykyhankimpiin soundeihin asti. Gain stage. Mä vähän niinku avasin sitä tossa. Eli miten säröä tehdään? Missä se särö tehdään? Mitä osia järjestelmästä halutaan säröttää?
se on semmoinen, mitä pitäisi niinku jokaisen pohtia. Overdrivea käytetään potkimaan vähän vahvistinta eteenpäin. Tai sitten se voi olla boosteri. Mun mielestä, ja vaan ja ainoastaan mun mielestä, hyvä särösoundi voisi syntyä esimerkiksi näin. Mulla olisi stokki, kitara, jossa olisi 8 kilon mikit. Ei kauhean tehokkaat. Se, että käytetään yli 10 kilon mikkejä, suoraan vahvistimeen, niin kuin nykynuoret tekee, niin kuin tavallaan tämä nykyhaigeen ihanne on niin kuin täysin metsässä. Sanon vielä sinne kameraan päin saman. Metsässä ajatuksellisesti jo, että laitetaan jotkut Seymour Duncanin blackoutit suoraan kiinni vahvistimeen, jos joku 5 gaini etuastetta. Mitä tapahtuu? Sulla ei ole dynamiikkaa ja sun soundi ei kuulu mihinkään. Se etuasteputki tekee, siis signaali on lähtökohtaisesti pääteputkilta tullessaan tällaista kaunista, joka ulottuu pitkälle, kuuluu läpi miksauksesta. Kun sä laitat etuastesäröä, pahimmillaan tiputat midlet pois, se on sellaista joku terävää aaltoa, joka kuulostaa hyvältä yksin soitettuna, mutta keikalla ei kuulu mihinkään. Heti kun tulee muu bändi sekaan, niin sun kitara on täysin, ja sit kitaristi yrittää laittaa sitä kovempaa ja miksaa ja pelästyy ja tiputtaa sitä entisestään. Ja ollaan niinku valitettavan metsässä siinä niinku soundin hakemisessa. Mä lähtisin niinku tekemään särösoundia niin, että mulla on matala tehoset mikit. Ensimmäiset overdrive-pedaalit on suunniteltu oikeastaan Straton yksikelasille, jotka voi, niin kuin mä sanoin, voi olla 5 kilon mikkejä. Ne komponentit, mitä siellä on sisällä, ne ei kestä tehokasta mikkiä. Jos sä ammut sinne sillä blackoutilla, niin se ensimmäisen geiniasteen trankku menee täysin tukkoon. Se ettei sen jälkeen tule mitään muuta kuin lisää surinaa. Eli sinne pitäisi jäädä ilmaa jo sinne ekaan asteeseen. Potkaisee pikkusen vahvistimen etuastetta säröitymään. Mutta ei kuitenkaan niin, että tää vahvistimessa olisi liikaa geiniä. Vaan sillä lailla, että se ikään kuin, jos meillä olisi täällä lasiputkia, jos ajatellaan, että soundi on vesi. Jos me väännetään geinit, se tarkoittaa, että mä täytän sen ensimmäisen putken vedellä kokonaan. Ja sitten jos me yritän ampua siitä jotain läpi, niin ei mene läpi. Jos mä käytän maltillisemmin geiniä, niin kuin ikään kuin tässäkin on tehty, niin sinne ikään kuin sinne geiniasteeseen jää tyhjää, josta se soundi pääsee läpi seuraavalle asteelle. Ja seuraavakin aste vielä vaikuttaa jotain. Jos oikein fiksusti pelataan, päästään vaiheen kääntäjään, joka on viimeinen etuasteputki, joka on osa jo päätettä. Ja silloin päästäs hyvällä tsekällä käsiksi päätesarjoon, jota niin ihaillaan nykyään, jolla ennen soitettiin, kun ei ollut PA-laitteistoa, niin käännettiin marssallit täysille, ja sieltä tuli sitä päätesarjoa, joka on tehty paljon isommilla putkilla, täysin erilainen soundi. Soundi on kantava. Eli putkien jälkeen, jos meillä on asiat ihan tosi hienosti, me ollaan oikein mitoitettu meidän vahvistimen teho siihen, mitä me pystytään sitä käyttämään, me saadaan myös sen vahvistimen päätemuuntaja saturoimaan sillä lailla, että se tuottaa myös lisää säröä. Ja vahvistimessa, jos joku ei tiedä, mikä on päätemuuntaja yhdistää pääteputket, putkivahvistimen pääteputket kaiuttimeen. Se on siinä välissä, koska putkilla on paljon jännitettä ja siellä on ihan käsittämätön kuorma. Siellä on siis tuhansien ohmien kuorma, kun taas me tiedetään, että kaiuttimessa niin kuorma voi olla 16 ohmia tai 8 ohmia. Se tekee monta sovitusta. Se tekee niin kuin amperi, se poistaa tasavirran myös, se ei päästä tasavirtaa sinne. Se tekee amperisovituksen ja vastussovituksen. Se muuntaja on tosi tärkeä. Se muuntaa sen signaalin sille kaiuttimelle sopivaksi. Ja jos se saadaan hehkumaan, se mokkula, niin saadaan semmosia Jussi Jaakonaho soundeja. Jussi käyttää niinku sanaa huohottaa. Eli se soittaa semmosella Gibsonin alimitoitetuilla 5-8 wattin vahvistimella ja se ajaa ne niin täysin, että se päätemuuntaja on tosi isossa roolissa sitä soundia. Ja vielä jos meillä käy tosi hyvin, meillä on oikein mietitty kaiutin, joka tuo omalla käyttäytymisellään lisää resonointia siihen soundiin. Eli kaiutin, jos sitä ohjataan, jos on just sopivan mittainen kaiutin itse tuo siihen omaa keskialuetta, semmoinen pieni kaiutin särö. Eli sitten jos me saadaan nämä kaikki 5 säröastetta tehtyä hienosti, niin meillä on aika helvetin hyvä kitarasoundi. Joka on huomattavasti paremmin kuin se, että me ammuttaisiin vaan tosi tehokkaan mikillä suoraan tuonne etuasteeseen. Oli puhe näistä haigeen vahvistimista ja niiden kaapeista.
Mesa-bugeet, nykyiset siis Mesa-bugeilla tarkoitan tällä hetkellä Dual Rectifieria. 5150 VHT:n vahvistimet, just tää Marshallin Mode 4. Niin tota, ne on tehty toistamaan ne kaiuttimet vaan sitä. Niissä on hirveä määrä headroomia, siellä ei ole päätesäröstä tietoakaan. Se on pelkkää etuastesäröä. Ja se oli semmonen soundi ihanne tossa 10 vuotta sitten, 2000-luvun ensimmäinen puoli, 90-luvun puolella jo alkoi. Mut siitä on tultu mun mielestä, kitaristit on vähän niinku ottanut pakki ja alkanut miettiä sitä uusiksi. Mut nuori korva kuulee asiat eri lailla. Ja samalla kun konjakki maistuu nuorena ihan karmeelta, tai anjovis, ja voi vanhempana maistua jo hyvältä, niin ihan samalla lailla se keskialue alkaa miellyttää vanhempaa korvaa. Ja nuorena haluaa kuulla pelkästään sen skuupatun distortion soundin, jota sit soittaa yksin kotona. Ja siinä voi mennä vuosi, että sen ymmärtää, että tää ei ole se soundi, mitä mä oikeesti kuulen, vaan sitä yritetään ikään kuin luoda yksin se soundi, minkä sä kuulet levyltä. Ja levyllä se soundi itse asiassa tapahtuu myös basson, rumpujen ja muiden avustuksella. Mulla oli semmonen herätys, kun mä olin katsomassa Ossin keikkaa, ja toi mun soittaman vaakattu muun riffi on semmonen mun nuoruuden ihanne riffi, jota mä kauheasti fanitin, ja bändi tuli tosi hienosti sieltä ja oli iso soundi ja Ossi vetää, jee. Yeah. Ja sitten kun tulee sen soolon jälkeen, siinä on semmonen kohta, missä se kitara soi yksin, ja tuntuu, että siis kaikki hävis. Siellä se nakutti. Siinä ei ollut säröä, siinä ei ollut botnea, siinä ei ollut mitään. Mä et menikö joku rikki? Ei mennyt. Sitten kun bändi tuli takas, basso ja kaikki, niin sit se oli taas siinä. Tästä on joku 10 vuotta. Silloin mä tajusin, että hetkenä, että se kitarasoundi, niin kuin, että se mitä mä luulen kuulevani siinä levyllä, on itse asiassa monen asian summa. Eli tää tavallaan intron siihen, että mitä niin kuin haetaan futsilta. Ja sitten transistorifutseissa. Mä en halua mennä kauhean tekniseksi tässä, mutta siis yritän selittää niin yksinkertaisesti kuin mahdollista, että mitä futsi tehdään, tai futsoundi. On niin kuin kaksi transistoria, joissa on eri arvot. 60-luvulla niitä saattoi olla rekkalavallinen niitä transistoreja. Ja pienet sievät kädet otti niitä kaksi kappaletta pedaaliin, laittoi vastuksen konka, syntyi futsi. Porukka meni kotiin, kaverin futsi soundasi hyvältä, mun futsi ei soundaa hyvältä. Kuka ei tiennyt mistä on kyse. Kukaan ei ollut mitannut niitä transistoreita koskaan. Ja mittauksella mä tarkoitan, että me voidaan käyttää arvoja 0-100. Sanotaan, että sun kaverin futsissa oli 70 ja 70 ja mun futsissa oli 30 ja 70. Eli mun futsi oli täysin niin kuin epäsovitettu ja kaverilla oli käynyt hyvä tsäkä, että joku oli ottanut sieltä kaksi samanlaista transistoria. No, kului 20 vuotta. Ihmiset ymmärsivät tämän, pedaalisuunnittelijat, analogmanit, kiilit ja ymmärsivät sen, että ne kaivoi ne kultaiset yksilöt esiin sieltä, mittasi ne transistorit ja alkoi tekemään futseja siltä pohjalta, mitkä on ne transistoria-arvot. Sanotaan, että futsfacein ihanne transistorien kahden arvo olisi 40 ja 60. Sitten alettiin etsiä niitä 40 ja 60. Ja sitten alkoi syntyä just semmoisia futseja, kun ne kultaiset futsit silloin ennen vanhaa. Mikä klippaa? Siellä voi klipata. Siis ylipäätänsä säröpedaalissa voi klippaa opari, eli operational amplifier, voi olla diodi, jopa ledillä voidaan tehdä säröä. Halutaanko laulavaa vai runnavaa? Nyt tullaan siihen niin kuin 60-luvun futsi-ihanteeseen. Mä siirryn taas tähän beta-järjestelmään. Eli nyt pitäisi olla oikeasti hyvä soittaja ja yksi kellainen. Nyt ei kumpaakaan, mutta yritetään. Mutta siis monelle te puhutte, että on vaikea löytää futsia. Niin, tässä on nyt futsface, yksi tätä tunnetuimpia komponentteja. Niin se voi olla jotain niinku. Toi on niinku futs-ihanne 60-luvulta. Tosi karusti yleistettynä. Mut kuten muistatte, että ja tämä niinku soivuuden saaminen kierrolla ja näin päin pois, niin se monelle futsi tarkoittaa sitä. Big Muffi. Big Muffi kuulostaa tosi kivalta. Tämä on nyt Mad Professorin versio siitä. Tässä on korjattu Big Muffin suuri vika, eli se, että siinä ei ole midleä. Mä soitin joskus aikanaan kanssa Muffilla.
Muffin suuri ongelma on tosiaan se, että siinä ei ole kekkari ja se kuulostaa yksi just hyvä kotona just siitä samasta syystä, mistä mä sanoin ennen, että harjantumattomat korvat. Mut sit kun se menee bändin sekaan, niin siitä ei jää mitään käteen. Mulle Big Muff edusti tavallaan noita stoner-bändejä. Jos mä oon ihan väärässä, nyt saa korjata jos joku muusta, niin mun mielestä niinku, ihan niinku nyrkkisääntö, että fuzz face on niinku just sellainen, että sitä perinteisesti tykätään käyttää vähän säröitetyn vahvistin kanssa, mutta Big Muffista lähtien niin tavallaan ollaan siinä pisteessä, että vahvisti on hyvä olla ihan puhdas, niin kuin nähtiin mitä... Niin, mulle se fuzz oli... Tai jotain, se oli semmonen jyrä-soundi. Sitten mä tässä kaupalla hiffasin ja itseasiassa vähän ennen sitä, mutta varsinkin tässä kaupalla porukka tulee kuuntelemaan futseja, niin monelle muffi oli tuota Gilmore Soul Sound. Eli semmonen todella laulava. Jos nyt lähden tässä pyyttää Gilmoreen, niin pieleen menee. Mut taas tää Sustain, ja muffihan on tunnettu ikuisesta Sustainerista elektroharmonista, kun julkaisi sen aikanaan, niin sitä niin jopa puhuttiin Sustainerina, eikä edes Futsina. Eli taas kerran laulava. Okei, sit tultiin 90-luvulle. Zachary Vex, Z-Vex, mullisti pedaalimarkkinat yhdellä pedaalilla ja keksi tämmösen Fuzz Factory. Joka oli tän Fuzz Facein tavallaan semmonen versio, jossa on vaan hyvin niinku... Hyvin paljon eri ominaisuuksia. Tässä on semmonen gate. Tää on futsi myös. Te hiffaatte, että tää ei oo kauhean samankuulainen kuin se mun ensimmäinen esimerkki tuolla futsfacelle. Saatikaan se esimerkki, mitä mä soitin tällä. Eli näitä kaikkia kutsutaan futseiksi. Niin onko ihme, että on vaikea ajatella sitten, että mikä olisi mulle oikea futsoundi. Overdrive on aina overdrive, tosin. Meillä on overdriveja tosi monia erilaisia, mutta ne erot, tai sanotaan, että se käyttötarkoitus on ehkä kuitenkin samankaltaisempi kuin futspedaaleissa. Mä nappasin nää aamulla tullessani jokaisesta meidän sektiosta yhden futsin. Kun me tultiin 2012 tänne, niin meillä oli yksi futskategoria, ja sitten mä olin sieltä, että meidän on pakko saada pienennettyä tää valikoima sillä lailla, että siellä on vähemmän niin kuin tavaraa yhdessä valikossa, jonka jälkeen me tehtiin tällainen, niin kuin, että meillä on futsfacet omanaan, sitten meillä on muut klassiset futsit, jossa on tonebenderit ja kaikki muut. Yksi on muffeja, yksi on moderneja futseja. Ja niihin tavallaan, niihin neljään kategoriaan saadaan mahtua kaikkien teidän mielipide futsista, joista on nyt jokaisesta kategoriasta yksi tässä. Meillä on futsfacet, meillä on muffi. Mä en ottanut tosta obscure vanhat futsit, classic futs kategoriasta mitään mukaan, koska soulbender ja tonebender ei ole välttämättä niin tuttu. Sen sijaan mä otin moderneista futsista kaksi esimerkkiä, jotka on mun mielestä kuitenkin täysin erilaisia. Ja eri transistori, joo. Mitä mä nyt sanoisin? Germanium transistori oli se, miten mä selittäisin. Silloin kun oli ekat radiot, 60-luvulla ei ollut mitään muuta kuin se germanium transistori. Se oli ensimmäinen transistori, mikä tuli. Silloin tehtiin radioita, mitä ikinä, futseja, kuka keksii mitä muuta tehtiin, mä en tiedä kuin radioit ja futsit, mitä transistorista, että varmaan taas sotilaslaitteistoa. No sit syntyi pii. No siis materiaali. Germanium ei ole saksalainen futsi, vaan se on materiaali. Ja pii on sitten toinen, jota englanniksi silikon, mutta koska silikoni voi tarkoittaa monelle jotain muutakin, niin se on jotenkin kielletty käyttämästä sitä, että se on pii. Ja sitten kun pii tuli, niin se oli huomattavasti paremmin toimiva transistori. Ja ne germaniumit käytännössä poistu. No mut sitten jäi jäljelle ja 90-luvun pedaalibuumin
jälkeen syntyi uusia ihmisiä, jotka haikaili sinne 60-luvun puolivälin aikaan, jolloin tekniikka oli alikehittynyttä ja ainoa markkinoilla oleva transistori oli germanium-transistori. Ja germanium-transistorille on ominaista pehmeä soundi, se ei ole kovinkaan high-gaininen soundi, se miellyttää monien korvia. Germanin futsi ei ole välttämättä semmoinen kuin riffifutsi, vaan se germanin futsi on just se sellaisia soittajia, jotka saa hallita soittimisen dynamiikkaa, mahdollisesti soittaa yksikelaisella mikillä ja nimenomaan pelaa sitä volumella, eli tästä muutama. Niin heille se germanin futsi on ainoa oikea vaihtoehto, mutta Hendrikskin käytti p-futsia eli eläessään silloin, kun se keksittiin ja lopetti sen jälkeen germaniumin käytön. Paasonen puhui siitä silloin tosi tosi paljon ja Paasosen niin kuin auktoriteetti muuhun verrattuna futseissa on niin kuin 6-0 ja sieltä meidän backstaget löytyy tuntitolkulla matskua siitä aiheesta. Mutta mä haluan oikeastaan niin kuin runnoa tässä semmosia niin kuin suuria linjoja läpi, että mä en lähde puhumaan semmoista asioista, mistä mä en niin tiedä, vaan mulla on aina tärkeä se niin kuin ajanjakso ja ylipäätänsä se, mistä milloinkin on ollut kyse. Kaikki haikailee vanhojen niin kuin Tube Screamereiden perään. Ja silloin kun Stevie Ray Vaughan eli, niin Stevie Ray Vaughan osti sitä mukaan uuden Tube Screamerin. Ja kuollessaan sillä oli uusin versio, olisiko ollut 10 silloin jo. Ja soundas aina koko ajan hyvä. Mutta silti ihmiset haluu sen 8, DS-8, joka oli se, niin kuin miltä se ekan kerran käytti. Niin mun mielestä ihan sama pätee futseihin. Siinä ei mitään väärää, se on mun mielestä tosi mageeta, että nykyään ei enää oteta niitä transistoreita siitä isolta lavalta, vaan tajutaan mitata ne ja saadaan just halutunlaisia pedaleita, joita meillä on hylly täynnä. Että valehtelmättä voin sanoa, että nykyään on paras mahdollinen valikoima markkinoilla efektejä kuin mitä on koskaan ollut aikaisemmin. Että sinällään ollaan onnellisessa tilanteessa. No,